Katsokaapa kello. 4:02. No huomenta. Huomenta. Täällä kuulkaas ollaan Lahden tienoilla. No niin, tänne on paikan päälle selvitty ja kahtakaapa mitä komiota oransseja pelejä täällä on. Ja kyllä tää vähän retrolta tuntuu sieltä turbo ääntä. Siinä näette komion Polaris Switchback Assaultin 8,5 146 pitkänä. Aika makia retkikelekka. Ja kuten saatte muistaa viime videossa, mulla piti lähteä pidemmälle retkelle. Mutta tämä hajos. Mä luulen, että meillä on kakkosvaritteessa joku vika. Olisiko se laakeri? Sieltä puuttuu kuulia tuolta laakerista. On se vähän huono. Kahtakaapa sitä. Uusi komia laakeri siellä. Ja tällähän piti käydä kunnon reissu heittämässä, mutta en oo kerennyt. Ja nytkin keli on tämmöstä aika onnetonta, vaikka todennäköisesti parhaat kelit on vasta edessä. Tämmönen lähemmäs 10 tonnin kelekka. Mulla tällä oli hintaa noin 9 tonnia. Se oli Nettimoton halvin. Ja nyt kun on ollut tämmönen vähän heikkoluminen talavi ympäri Suomea, niin myynti on vähän haastavaa. Mutta nyt mulla on tästä kauppa vetämässä ja siellä näette Rinterin takana. Tämä vehe olisi tarkoitus lähteä viemään melkeinpä Helsinkiin asti. Ja kaupan yhtenä ehtona on se, että meikähän sen joutuu sinne kuljettamaan tällä pullakoppi-Rinterillä, koska sieltä tulee 2 halpaa kelkkaa vaihossa. Nyt kun löytyy tälle sopiva ostaja ja meikälle miellyttävät vaihokit ja väliraha, niin kyllähän me lähdetään tämän viemään tuonne eteläsuuntaan. Vähän jännättä tosiaan etelästä ostaja, mutta eipä se sitä kato. Mutta vielä keretään viimeiset ajot ottamaan, hyvät ajohanskat ja kaikki. Kävän vähän se hurauttamassa vielä. Tää on aika jäiset ja liukkaat reitit. Mutta kyllä tästä saa joku todella maukkaan pelin. Ainut mitä en ite kerennyt tähän tehdä, niin nuo ohjarauvat, ne tähän kannattaa tuleva omistaja vielä vaihtaa. Kyllä ruopi. Kulkee kyllä kivasti. Nyt ollaan viimeiset ajot suoritettu tällä vehkeellä toivottavasti. Päästään pakkaamaan se Rinteri. Ja noin käytiin ihan pikku huristelut vielä ottamassa. Sitten ei muuta kuin polle kyyti. No sinnehän se meni. Onneksi on tilaa ja huomennahan sitä vasta tarvitaankin. Ja voin sanoa, että aika rajuja reissujahan nämä on. Mä kerron huomenna vähän siitä lisää, kun ollaan päästy reissun päälle. Ja niinhän se pimiäkin näkyy kerkes tulla. Mutta nyt on Rinteri lähtö valmiina ja kahtakaapa monelta mä lähden nimittäin. No niin, täällähän se Rinteri hörsköttää vesisateessa. Hienoa ilmaa on. Mutta miksi mä sanon, että tää on vähän ehkä hullu homma, niin kahtakaapa kello. 4:02. Ei muuta kuin lähdetään Helsinkiin. Ja siitäpä 4 aamuyöstä kohti pääkaupunkiseutua. Aika masentava keli. Vettä tulee ja rapa lentää. Huomenta! Täällä ollaan 2 tuntia kohta jo ajeltu ja me ollaan Mikkelissä. Matka lähtenyt hyvin käyntiin. Täytyy sanoa, että mä oon alkanut pikkuhiljaa tykästymään tähän Rinteriin. Tää menee kuin junaa täällä. Penkki on ryhdikäs, hyvä istua. Matka taittuu kohtuudella. Mullahan semmonen ajatus on tän Rinterin kanssa, että mikäli tää kesälläkin tuntuu vielä näin hyvältä, niin sitten mä alan tätä laittelemaan. Aluksikin niin maalataan tää siistiksi, tai niin siistiksi kuin minä osaan. Ja ehkä jotakin tarraa, lisävaloja, sen semmoista. Mutta aluksi nyt vielä tunnustella, että onko tää se meikän juttu. Mutta tässä vaiheessa niin voin sanoa, että ei tässä mitään muuta miinusta ole kuin tuo vähän reilu polttoainekulutus, mutta
sekin on suhteellista, mikäli tää laite muuten toimii hyvin, olisi tekniikaltaan kunnossa oleva laite, niin eihän se on pieni menoerä tuo vähän reilu polttoainekulutus. Pitääkö sitä vähän olla ainakin 2, että lähtee 4 ajelemaan kohti Helsinkiä? Noin 5 vuotta sitten niin nämä oli meikälle ihan arkipäivää. Asuin silloin vielä Kuusamossa ja tuli heidettyä melkein joka kuukausi tämmösiä rajuja keikkoja, päiväkeikkoja Tampereelle, Jyväskylään ja välimatkat oli pitkiä, niin eihän se ollut kun ajella menemään. Mä oon jotenkin aina kumminkin tykännyt näistä, vaikka onhan nämä aina vähän väsyttäviä. Nykyisin pikkusen vähempi, kumminkin päivätyö ja ei ole ehkä ihan niin paljon aikaa. Mutta onhan se mukava välillä pikkusen niin keikkaa heittää. Mä saatoin pikkusen virheellisesti otsikoida tämän videon kelkan myynti Helsinkiin tai jotakin vastaavaa. Se todellisuudessa on Vantaa tai oliko Tuusula siinä jossakin ihan Helsingin nurkilla. Mulle ne on melkeinpä Helsinki ja kaikki siinä lähellä. Mutta lähes käytännössä ihan se Helsingin nurkillehän tämä kauppa on sovittu. Sehän on päivä valjennut. Kyllä on muuten semmonen keli täällä, että eipä lähetä koeajoille. Nyt ollaan Lahdessa, kello olisiko 7:30. Kura ja suola lentää, mutta rintteri kuljettaa. On meillä onneksi Polaris kyydissä. Joo. Tuli sovittu, että tästä Lahden tienolta soittelee sinne, että siellä ollaan valmiina. Katsotaanpa vastataanko tai oliko tämä huijaus. No huomenta. Huomenta. Täällä kuulkaas ollaan Lahden tienoilla. No niin, joo. Matka etenee ja noin tuntihan tästä on. Joo. Mitäs kellot joo? Kello on 8 lähenee. No sä oot vähän 9 täällä. No niin on, se on ollut aikainen aamu. Joo. Mutta noin tunnin päästä siellä. Juu, ei siinä, niin kilautat kun sä tuut tohon. Joo. Sä ajatat niinku Korson liittymästä puolta alas. Joo. Sitten tuot siihen Huomeen tielle, ajat siitä semmosen 4 kilometriä ja sit tulee tää Kelattie kääntyy siinä oikealle. Ja siinä semmonen, mitä nyt tulisi 1,5 kilsaa, niin tää on tää meidän kohta siinä. Se on se ruokapaikka, niin sen jälkeen 200 metriä eteenpäin ja oikealle on tää meidän liikki kääntyy meille. Niin siitä suoraan kun siitä ajat tänne perälle, sä näet mun Volvo varmaan tuossa hallin perällä. Niin tää on 3 niin kilata vaikka kohti, kun tuut ihan viittelyömään. Hyvä, tehdään näin. Selvä, nähdään. Joo, moro. Moi. Unohdin jo nyt nuo ohjeet. Tuo on aina perinteinen, kun eihän noita muista näitä ohjeita, mutta onneksi on tuo navigaattori, niin sillä me osataan sitten. Kahtokahan tuli talvi. Nyt aletaan olla lähellä ihan muutaman kilometrin matkaa ja niin päästään vähän kelekkakauppoihin ja kelihan on sen mukainen. Lunta tulee. No niin, tänne on paikan päälle selvitty ja kahtakaapa mitä komioita oransseja pelejä täällä on ja Polle otettiinkin jo pihalle. Elikkä siinä näette vaihokit. F6 katti, 06 oli tämä vuosilta ja sitten tämmönen jälleen paataan turbokelekka. Tämmönen 4-tahti Arctic-katti. Ja Polle jää tänne näin. Ei muuta kuin nakataanhan ne auton kyytiin. No niin, siellähän ne on kyyvissä. Arctic-katit. Kyllä vain. Ja tosiaan kävi äsken tuossa tankilla ja 14 litraa siellä aika lailla sataselle mennyt. Mutta kyllähän se kompensoi, kun tosiaan mahtoi tätä romua kyytiin, niin eipä tarvi monesti ajaa. Semmosia laitteita. Ei ne nyt aivan huonolta näytä. Sitten sain tämmöisetkin mukaan. Mä ajattelin, että näistä saa ihan toimiva, kun vaihtaa joka puolelle tämmöiset kääntyvät rullat, niin ne sitten on ihan hyvät tuolla kelekan alla.
Siinä on XF, 13 vuosimalli, turbo, 180 heppanen. Ja siinä on vanha kunnon firekatti. Mulla ei ole ikinä ollutkaan tätä kissasilmää, leijonan näköistä kelekkaa. No heti kun sattui kauppa kohille, niin piti käydä ostamassa. Eli nyt ostin tänne tämmöiset kääntyvät EHET-rattaat tilalle, niin saadaan hyvä siirtosarja tonne talliin. Täällähän se matka pikkuhiljaa etenee, mutta oli kyllä mukavaa kaupan tekoa. Oli semmonen oikein jalat maassa oleva kuljetusyrittäjä. Niin. Viimeisen päälle. Kiitoksia vaan kaupoista tätäkin kautta. Varmasti videota kahtelet. Tulipa muuten mieleen, että enpä on noin etelään muuten moottorikelekkaa myynytkään. En ainakaan muista. Heijakka. Kotona olla. Eikä tullut kello edes 4, eli alle 12 tuntiin näpästi siitä reissu. On se kohtuu raskasta, mutta kyllä se on hyvä tollain aamulla lähteä, niin on järkeviä aikoihin kotona. Jos mä olisin lähtenyt kello 10 aamulla, niin mä olisin ollut vasta 10 illalla kotona. Nyt kun käytettiin aamun tunnit hyväksi, niin nyt on keikka heitetty ja mikä parasta, niin Mersu toimi, pitää kohta alkaa pesemään se. Ja saatiin kauppa tehtyä. Kaikin puolin onnistunut reissu. Hyvä homma. Nyt ehkä vähän vois levähtää. No niin, tuli virautettua rintteri vähän puhtaammaksi. Sittenpä alkaa purkamishomma. Ja siinähän ne vaihdokit on. Elikkä tämä on 06, elikkä onkohan viimeistä tätä koppaa oleva F6 firekatti. Siihen tuli toinen kierros iskareita mukaan, eli etuiskarit ja takaiskarit. Ja toinen peli on Cross Tour Arctic-katti, elikkä XF ja 1000-kuutioinen, ei vaan 1100-kuutioinen nelitahti ja turbomoottorilla 180 hevosvoimainen peli on se. Ja vuosimalli 13. Ja täällä on joku tämmönen... Toimiikohan tuo? Tämä lähtee yllättävän... Tää on tämmönen niinkö ruohonleikkurin kuulonen Karmini. Vähän eri kuulonen kuin Yamaha. Kyllä tuo näyttäisi lähtevän käyntiin. Ja tuntuu tämäkin lähtevän ihan hyvin käyntiin. Vois pikkusen, ja kahtokaa, täällä alkoi satelemaan lunta Kuopiossa, saatiin kelekkoja pihaan. Lähtä hörskäti käynti. Täällä oli ihan reilusti ajettu, 16 800. Mutta tämä on ollut 2007 vuodesta tällä edellisellä omistajalla. Se ei mikään kiertopalkinto oo. Se oli niinku vuoden ikäisenä ostanut tämä. Ja tämä peli oli kans ollut monta vuotta tällä kaverilla. Nämähän nyt ei hyvinkään hintavia kelekkoja ole, niin näiden lisäksi tuli vielä jonkun verran välirahaa. Ja teeman väriin hanskatkin. Nyt kun ollaan näin hyvissä ajoin liikenteessä, niin me kerätään vielä tälle päivää käydä saman päivän aikana pikkuset koeajot. Pitää se vähän käydä testaamassa Arctic-katteja, minkälaisia hirmuja ne on. Tästä löytyy 600-nen ruiskumoottori. Ja tässähän pitäisi olla 120 hevosvoimaa. Kyllä tää vähän retrolta tuntuu Polariksen jäljiltä. No niin, sieltä lähetti. Arctic-katti heläs Ello. Moottorissa tuntuisi oleva löylyä. Perhakkaallinen moottori. Joo.
Älä mitään. Tällä päästään testaamaan. Oho. Suzuki moottori on terha. Aikansa tehokkaampia 600 siihen. Joo, tässä on vähän semmoista jo ajamisen tuntua. Toimii. Entäpä toinen? 4-tahti turbo. Tämähän on vähän samalla niin kuin oli se Yamaha äsken, mutta pieniä eroja. Tää on vähän vanhempi, tää oli 13 vuosimallilta, mutta ei siinä isoja eroja ole. Käy aivan kuin moottoripyörä. Tää ihminen, tämähän hyökkää heti. Ihan pikku kasvaton tätä hyrviä vääntö. Siitä laitetaan navigaattori päälle. Katsotaan löytääkö se meitä. Aika jännä. On löylyä. On aikamoinen. Kyllä tämäkin kulkee. Sieltä turbo ääntä. Ja tosi hiljainen. Se niinkö yllätti tässä pelissä. No niin, kuulkaas. Kyllähän sekin taitaa toimia. Se oli ihan tarkka pitäjä, kyllä se on nämä kunnossa pitänyt. Ei muuta kuin ajellahan nämä sisälle vaan, niin eiköhän tämä päivä ala olemaan pikkuhiljaa sitten siinä. Niin käytiin pienimuotoinen päivän keikka heittämässä ja tässä on lopputulos. Polaris lähti ja vaihdossa tuli 2 Arctic Catia. Aika kivoja pelejä. Vähän erilaisia kamppeita. Kummastakin pelistä olisi tarkoitus tehdä oma videonsa. Tuolla käydään ehkä vähän pidempi reissu ja sitten myös tälläkin käydään reissu. Ja tämän mä ehkä laitan jossakin vaiheessa huutokaupat kommiin. Katsotaan nyt, mitä mä näitten kanssa teen. Mutta semmoset pelit on nyt. Ihan kivoja pelejä. Mutta pistä videolle peukkua ja kommenttia tulemaan. Niin nähdään ensi videossa. Ei muuta kuin moro.